Mä mietin, että mulla olisi vielä yksi kolumni ja se ei tuolla Sanna Ukkolan, koska tää mun pitää käydä aikaisemmin läpi, mutta tämä, tämä mua kiinnostaa ja vähän vanhempi itse asiassa. Tässä on en Andrewtin kolumni. Hmm. sittenkin käydä Andrewtin kolumni, mutta mä oon käynyt Andrewtin kolumneen niin vitusti läpi, niin käydään nyt tää. Käydän tää läpi. Tää ei kuitenkaan sillä mitenkään vanhentunut aihe mitenkään, niin yhä samasta asiasta puhutaan ja huhtikuussa kuitenkin liikutaan. Ainrandin kolumni. Kyllä, kuka tää siivonen? En itse asiassa tiedä. Tämä nimi on jotenkin tuttu, mutta mä en nyt ihan saa heti saada päähän. Niin... No, voidaan itse katsoa. Kuka on? Riku Siivonen, kuka olet? Riku Siivonen, kuka olet? Itseensä kehittäminen on uusi pyhä. Ai niin, silloin oli Arannasta joku podcasti, mikä itse vähän mua kiinnosti. Kun mä ymmärsin, että se jotenkin liittyy tähän, niin kuin, joo, siis se liittyy tähän, että tota, ka kaikkien pitää olla täydellisiä tai muuta, niin tota, mä ymmärsin ainakin, että sen, sen, kritisointi, siis semmoisen pöhinän kuuden edge-levelsin kritisointia. Joo, voisi mennä tangomarkkinoille. No varmaan voisi, joo. Mutta en nyt edelläkään tiedä, kuka on Riko Siivonen. sen Twitteriä vaikkapa. Co-founder of Longplay, okei. Okay. independent thinker. Kattelan paikka ja tv ja käsikirjoittaja. Okei, okay. Jonkun jonkunnäköinen journalisti. Mediatyöläinen. Rikosiivuisen kolumni. Minä, minä, minä. Miksi vähemmistöt ja enemmistöt ovat kummatkin niin itsekkäitä? Francis Fukujaman kirja selittää, miten arvostusta vaativa yksilö syntyi ja kuinka 2000-luvulla sitten kävikään. Itse asiassa tähän mä siihen Twitterissä, että porukka oli se Lola XT joku Francis Fukujama, ähm, mutta sillä, että... Mm, ihmisillä on Francis Fukujamassa tosi vääriä käsityksiä. Varmaan johtuu siitä, että he ei ole lukenut Francis Fukuyamaa, mutta tota, kun on vaan sellainen, että XD on joku liberaali jo, tai se sanoo, että historia loppu lol elmo, Mutta tota, historia loppu tietyllä tavalla. Et, et siis, ei Francis Fukujama mitenkään luonnollinen niin tai ollut mitenkään äärimmäisen väärä siinä mielessä, eikä se ole todellakaan se, mitä siitä mun mielestä pelkästään ottaisi. Mutta mut tämä on tämmöistä vähän omituista, mihin mä aina välillä törmään, että ihmisillä on joku tosi äärimmäisen pinnallinen pinnallinen tota näkemys jostain tutkijasta tai filosofista tai muusta, että ne on kuullut siitä jotain ja ne sen jälkeen sumuttaa kaikki sen työt ja ajatukset mistä tahansa. Tai vaikka joku on konservatiivi, että on olemassa konservatiivi filosofi, jolla on tosi hyviä ajatuksia asioista joillakin natsifilosofeillakin on hyviä ajatuksia asioista, että et, et jos, jos, natsi sanoo, että 2 plus 2 on 4, niin ei se natsi ole väärä sen takia, että se on natsi. Tai niinku, että, että se ei ole väärä, niin. Et, Tämä on ainakin mun näkemys. Toki meidän ei varmaan kannata, sit, kannata, olla sillä, että olipas se Carl Smith ihan vitu kova tyyppi ja muuta. Että tota, kyllä me voidaan ehkä sitten todeta se aina ikuisena disclaimerina, aina kun me puhutaan siitä, että joo se muuta oli tämmöinen tyyppi. Tämä kirja pitäisi luettaa jokaisella koululaisella. Tuttu lause, jonka sanoja yleensä haluaa, että muut sanoja yleensä haluaa, että muutkin katsoisivat maailmaa hänen näkökulmastaan. Joskus puhuja on oikeistolainen, joskus saamelainen, joskus taas vasenkätinen, hetero, ravintola, ravintolisä, uskovainen, tunneihminen tai järkiihminen, mitä kaikkia meitä nyt on. Mutta minä haluaisin, että koulussa luettaisin kirja, joka selittää, miksi olemme kaikki niin innoissamme juuri minusta ja juuri minun vähemmistöstäni. Kirja, joka selittää, miksi yhteiskunnallinen keskustelu on niin vaikeaa, kun kaikki huomaamme sen oleman. Tarkoitan Francis Fukujaman kirjaa Identiteetti, arvostuksen vaatimus ja kaunan politiikka. Modernin identiteetin tajusta syntyy identiteettipolitiikkaa, jossa kaikki yksilöt vaativat arvonsa tunnustamista. Kirja piirtää pitkän historiallisen kaaren Sokrateen kantapäästä Donald Trumpin hiusrajaan. Fukujama pohtii ihmisen perustarvetta tulla nähdyksi ja kuulluksi, saada arvostusta. Varhaisissa kulttuureissa eniten yhteiskunnallista arvostusta saivat soturit, koska he olivat valmiita uhraamaan henkensä yhteisön puolesta. Mutta kun vuosisadat vilisevät, pikkuhiljaa syntyy ajatus yksilöstä sisäisestä sankarista. Ensin yksilö liittyy uskoon ja armoon. Nauroikas Sarasva. Tuonpuoleisen elämän mahdollisuuksiin. Martti Luther ajatteli mullistavasti, että on ylipäänsä olemassa jokin sisäinen identiteetti, joka on eri asia kuin miksi yhteiskunta ihmisen luokettelee. Ja että yhteiskunta tekee luokittelun järjestämällisen epäreilusti. Lutterin mukaan usko ja taivaspaikka olivat ihmisen sisäinen asia, eivät ulkoisten tekojen seuraus. Mutta mitä lähemmäksi tulemme omaa aikaamme, yksilö alkaa vaatia arvostusta ja maallisen vaelluksen kuluessa. Varsinainen iso käänne alkaa tapahtua 1900-luvun mittaan, kun työvoima alkaa siirtyä maasta toiseen, perinteiset yhteisöt hajoavat ja keskiluokka alkaa kasvaa. Kyläyhteisöt ja kotimaat jäävät taakse, ihmiset atomisoituvat kuluttajiksi ja etsivät uutta paikkaa maailma, paikkaansa maailmassa. Ei mulla ainakaan, siis tähän mennessä, joo, näin, näin on. Kyllä, näin on. Jos oli ajattelijalta, niin kyllä yhä silti näin on. Yksilöllisyyskehitystä on tapahtunut tosi paljon. Siis se, on, se on sellainen asia, mikä on muuttanut meitä ihmisiä tosi rajusti modernissa ajassa. Et se on raju muutos ihmisellä päätyä yhteisöllisistä ajoista identi- niinku identiteettiaikoihin Ja se lisää hyvin paljon vainoharhaisuutta meillä kaikilla. Et rooli on tosi iso yksilön ulottuvuudessa. Koska jos sä mietit sitä, että... Niin kun mietin vaikka itseä, niin tehdään nyt vaikka vähän fenomenologista analyysiä itsestä. Mutta just se, että, et esimerkiksi... Mä menen ulos kämpästäni, niin, niin mä oon heti jossain muualla kuin kotona ja muualla on vieraita ihmisiä hirveän paljon. Sitten mä menen ehkä sinne duunipaikalle, jossa se tietää on näitä juttuja ihmisiä. Mä oon taas yhteydessä mies, kaikki on ihan Sitten mä menen taas takaisin himaan ja sitten mä oon siellä, että ketä nämä naapurit on, mitä nämä tekee tai niin ympärillä. Nää vaan täällä, että niin menkää pois, mä haluan olla himassa. Ja sitten jos te miettii sitä, että miten, miten niin siis just se, että kun siis sä oot, oot, äärimmäisen isossa yhteiskunnassa, missä sä tunne ketään niin ihmisiä niin totta kai sit sä oot epäileväinen muita ihmisiä kohtaan. Ja meillä myös näkyy se, että, että laajasti yhteiskunnallisella tasolla tämmönen tämmöinen vainoharhaisuus on tosi isoa. Ja mä nyt puhun vainoharhaisuudesta sillä psykoasi tai muussa mielessä. Varmaan tajutte minkälaista vainoharhaisuutta. Mä puhun siis semmoisesta, että tuolta tulee niitä käyrämiakkaisia tyyppejä, jotka hakkaa meidät. Tai Kadun kulmilla pyörii jotain narkkareita, jotka puukottaa ja kaikkea tämän tyylistä puhettahan on tosi paljon ollut jo hyvin pitkään. Ja siis se pohjautuu tämmöiseen yksilöllisyyden, yksilölliseen vainoharhaisuuskokemukseen tietyllä tavalla ja ympäri maailmaa siis. Ja, ja, siis on myös tämmöisenä syynä myös siis sillä, että apua jotain saatanan jotka uhraa lapsia metsissä ja kaikkea tämmöistä. Se, erityisen siis ekstriimiähän tämä on ollut Yhdysvalloissa. Et Yhdysvalloissa on hirveän pitkä tämmöinen vainoharhaisuuden historia. Ja siellä on myös levinnyt erilaiset tämmöset, tota, salaliittoteoriat tosi hyvin. Että salaliittoteoriatkin on, on, aika vahvaa semmoista oirehdintaa tämmöisestä äärimmäisen yksilöllisestä kulttuurista, verrattuna siis yhteisölliseen kulttuuriin. Et, nämä on ihan oikeita asioita ja ongelmia, mistä, mistä puhutaan. O oman kokemukseni nettikeskustelun pohjalta on se, että nykyään ihmisellä on tosi hankala jakaa asioita toisten kanssa. Aina pitäisi saada vuokraa tai korvausta kaveriavusta. Ö se, on mun mielestä, se kyllä pätee aina mun, mun mielestä tai siis se kyllä tunnetaan ihan semmoisena yleisenä ihmisen yhteisökäyttäytymisen muotonakin niin tota havaittuja pitkään. Siis tämmöinen, että, että tehdään palvelus ja sitten tulee toiselle velkaantuneisuuden tunne ja se tekee sulle Öö, toki sitten, jos se, se, on aina, että se rahallisen korva, että se olisi rahallista korvausta tai muuta, niin ehkä sitten tietenkin sillä tai että se on kaupan se, selvän kaupankäyntimäistä, siis sillä tavalla, että okei, se, et mä tuun auttaa sua, jos sä maksat mulle, että se tyyppi sanoo sen, eikä niin, että se on vaikka mennyt auttamaan sitä, ja sitten se kaveri auttaa todennäköisesti sitä jossa asiassa se sen takia, koska se on auttanut sitä, versus sellainen kaveri, joka ei ikinä auta tyyliin, Mutta en sitten tiedä, että onko mahdollisesti lisääntynyt joku semmoinen kaupankäyntimäisyys ihmissuhteissa. Siis sillä, että se aina eksplisiittisesti sanotaan, että tota, anna mulle rahaa, että mä tuon ottaa sua muutossa tai jotain. Modernin identiteetin tajusta syntyy identiteettipolitiikkaa, jossa kaikki yksilöt vaativat arvonsa tunnustamista. Ensin se koski tietysti edelleen vain miehiä ja sen sellaisia vallakkaita, mutta 1960-luvulla vähemmistöt alkavat vaatia, että heidän arvokkuutensa nähtäisiin ja ihan suora ja rakenteellinen syrjintä lopetettaisiin. 2000-luvulla henkilökohtaista tulee todella poliittista. Yksilöllistyminen sekä vaatimus oman identiteetin tunnustamisesta selittävät Fukujaman mukaan niin toisen sukupolven maahanmuuttajan radikalisoitumista kuin nationalistisen populismin nousua, mutta myös siivosen mukaan kuntoiseli ketjut, self-help-kirjat ja terapiavillityksen. Fukujaman ajattelun ihanuus on se, että hänen mukaansa me olemme unohtaneet sielullisten asioiden tärkeyden. Se on iäkkäältä heterosedalta ilahduttava näkökulma. Niin tärkeä kuin esimerkiksi aineellinen oman edun tavoittelu on, ihmisiä motivoivat muutkin asiat Fukuyama kirjoittaa. Se näkyy politiikassa. Vasemmisto ei perää enää vain taloudellista tasa-arvoa, vaan se ajaa esimerkiksi poliisiväkivallasta kaunaantuneiden vähemmistöjen asiaa. Kaunan politiikkaa on myös kaikki se, kun ihminen, esimerkiksi amerikkalainen tai venäläinen tai suomalainen keski mies kokee, ettei häntä arvosteta ja julkisesti tunnusteta. Tai poliittinen johtaja saa hänet kokemaan niin. Nöyryytetyt lähtevät peräämään oikeuksiaan. Toki, meillä on vielä luotu teksti loppuun, mutta mä ymmärrän siis, että mikä tässä on mahdollisesti aiheuttanut siis tota, vastareaktiota, joka on varmasti siis se, että tietyllä tavalla että ikään kuin tämä teksti puhuisi, että et, et, et nykyiset tasa taistelut on vain identiteettihuuhauta tai muuta. Mutta mm, sovitaan, että näinkin tekstiä voi lukea. Ja on tässä ehkä sellaisia asioita, mitkä me itse kyllä muotoilisin vähän toisia, vähän liikaa samaistumiskohteita. Mutta välillä on oikeasti mun mielestä tärkeää ymmärtää, mitä, mitä, mitä se on se teksti, mitä lukee. Mä vähän liian usein semmoisen, että joku on silleen, että mikä on huonoin asia, mitä mä voin tulkita tänne? Okei, se on tämä. Okei, tämä tulkinta on oikea tulkinta, koska se on huonoin mahdollinen asia, mitä mä voin tulkita jonkun tietyn asian. Et, et se tekee välillä semmoisista... Ei edes mitenkään hotteeksi teksteistä semmoisen, että, että se, pu, se kehystetään semmoiseen muotoon, jolla se vaikuttaa ihan äärimmäisen hotteikilta tyyliin. Mm. Mutta se on varmaan se ongelma, koska esimerkiksi Androotin kaltaisissa kolumneissa, niin ei Androot sano ääneen hirveän paljon asioita, vaan se sanotaan hiljaisesti niitä asioita, niin ne pitää ikään kuin nostaa esille. Niin tämmöistä on totuttu tekemään hyvin paljon erila monien oikeistolaisten ajattelijoiden kanssa niin sitten sitä käytetään vähän kaikkien kanssa, joka sitten johtaa ongelmiin. esimerkiksi jos joku vaikka on sillä että hei, cancel-kulttuurissa on nämä ja nämä huonot puolet, sitten joku on sillä tavalla, että aah joo, niin tota alt-right-tyypit on cancel-kulttuuriin vastaan, eli säkin on nyt alt-right-tyyliä. Äh, Okei. Okay. Tämä nyt toki on myös oireellista Twitterissä ihan vaan sen takia, mitä on Twitter-alustana on. Äh, et, sillä jos mietitään, että mitä kuumemman otonsa teet jostain ihmisestä, mitä se on, niin sen todennäköisemmin se saa reaktio, tai sen todennäköisemmin se saa reaktio, että sen todennäköisemmin se tulee esille, ja sen todennäköisemmin se vahvistaa sitä, että semmoisia tulee jatkossakin enemmän. Et meidän valitettavasti on sellaiset sosiaaliset mediat, jotka syöttää sitä, että me tehtäisiin mahdollisimman övereitä tulkintoja joidenkin teksteistä, mitä ei oikeasti voi kauhean perustellusti tehdä. Mutta jatketaan. Samalla ne ovat yhä useammin minun oikeuksiani. Maalla asuva valkoihoinen heteromies vaatii nimenomaan hänelle kuuluvaa arvostusta erotuksena Helsingin hernekeppimiehistä. Seksuaalivähemmistöä kuvaava kirjainrimpsu sateen sateenkaarestakin loppuvat ehkä värit. Äh. <tosimus> Vähän äh. Toki tämä on oikea ongelma kyllä mun mielestä tämä kohta. etkö se, kun alkaa mä en edes muista kuinka pitkä se on, mutta se oikeasti on jossain vaiheessa ongelma siis. Siitä mä olen melkein samaa mieltä. Ää, koska musta tuntuu, että sitä väsymystä on kyllä ehkä jonkun verran ihan niin sitten, tota, se, ja puolella. Tai siis se, on pakko keksiä joku ratkaisu, se ei voi olla se LGBT. Mä, mä en enää muista, missä, kuinka monessa kirjan yhdistelmissä me liikuttiin tällä hetkellä koska sitten siinä on myös se, että sä vahingossa unohdat sen yhden kirjaimesta, kaikkea se, mitä vittua, sä, sä oot tätä ihmisryhmää vastaan, se, eikö e, mä en muista tätä kirja... mitä vittua, sä et perehdy asiaan, eikö e, tota, äh, aina voinnoksi laittaa sen plussa sinne loppuun, ja ne niin, siis se plussa, mutta se, mä oon nähnyt sitäkin, että siinä on tullut nyt kirjaimia lisää, ja se plussa on pysynyt, <laughs> että tota, äh. mut joo, mä, mä en siitä käytä koko termiä, puhuvan, ehkä tyyli ehkä vaikka vähemmistöistä tai jotain tällaista. Tässä kohtaa Siivona ottaa kohtuullisen reippaan ajatusloikan ja väittää, että osa samaa ilmiötä on myös itsekeskeinen syytöksinen hyvinvointikulttuuri. Yksilön oman potentiaalin täydellistämisestä on tullut hänen elämänsä päämäärä ja samalla myös yhteiskunnan tehtäväksi on tullut tukea sitä täysimääräisesti, esimerkiksi suojella ihmisiä heitä loukkaavilta ajatuksilta. Seksuaali- ja sukupuolivähemmistöt on hyvä. Joista mä käytän, mutta sitten on tarkoitus, puhua sille laajasti, niin sitten just vähemmistä Tai sitten jos puhutaan vaikka, tota, no vaikka sitten puhutaan neuroepätyypillisestä tai jotain tällaista, että niitä termejä kyllä on ihan hyviäkin tosiaan. Yhteiskunnallinen yltäkylläisyys on pidentänyt elinikäämme ja saanut meidät tavoittelemaan yhä parempaa versiota itsestämme täydellistä elämänlaatua ilman ahdistusta ja sairauksia. Siis mä näen kyllä mun mielestä tätä, mä katsotaan kuinka paljon hotteekkeja tulee tässä videossa, mutta siis mä näen tätä sosiaalisessa mediassa tietyllä tavalla, Hyvin paljon. Et mun fiilis on hyvin vahvasti siihen, että miksi. Siis Tämä on siis sellainen keskustelu, mitä olen käynyt siis tämmöisten tyyppien kanssa, jotka ovat siis vain keski-ikäisiä, mutta poliittisesti aktiivisia. Niin sitä on ihmetelty siis keski-ikäisten niin poliittisten aktiivien parissa, että miten tuota nuoriso uupuu hyvin paljon enemmän kuin mitä he esimerkiksi uupuivat aikanaan. Totta kai siellä on varmasti monia syitä, hekin miettivät, että varmasti on niin kaiken näköisiä syitä varmasti siihen mutta, tota, mut siellä oli just ykäpolvea, jotka oli nuoria silloin, kun Suomessa oli todella paha lama 90-luvulla, että sekin aika stressaavaa aikaa. Mutta fiilis on kyllä se, että aika varmasti tämä ihan älytön täydellisyyden hakeminen. Että et just se, että, et aletaan syyllistää ihmisiä myös, että ne on tiettynä päivänä vaikka jotain, jotain transnäkyvyyden päivää huomioon tai jotain muuta, joka kielii siitä, että ne on transihmisiä vastaan. Tämän tyylisiä juttuja et ikään kuin, että millään tavalla asetat vähänkään jalkaa politiikan puolelle, tarkoittaa, että sun pitää joka päivä olla ihan vitun heräillä postailemassa kaikkia asioita sun nettiin, ja jos et sä postaile, niin se teet jotain tosi väärin. Ja sitten tämmöinen kyttäyskulttuuri, missä kyttää itseäsi ja muita, niin on varmasti ihan vitun uuvuttavaa. Ja sitten toki myös sekin, että kun No tämä on aina ollut sillä että kun ihmissuhteet ja politiikka sekoittuu, eli siis se, että sun kaveripiirit on mukana politiikassa, niin sitten jos tulee erimielisyyksiä, niin sitten sun myös häviää niitä kavereita tai ne on äärimmäisen tulehtuneet. Te, te ei mikään henkilökemia tai muu mene ristiin, vaan teillä menee ristiin se, että te olette herran aika eri mieltä asioista. Ihan, ihan, ja, omituinen asia, siis kelatkaa politiikassa, kaikki on aina yhtä mieltä kaikessa koko ajan jatkuvasti. Niin siinä vaan näkyy välillä myös semmoista paniikkia itse ihmisillä siitä, että ne on eri mieltä jostain ja ne pyrkii tosi nopeasti muovaan niiden mielipiteen yleiseksi mielipiteeksi, josta ne ei ole samaa mieltä, mutta ne väittää, että ne on samaa mieltä. Koska se paine on ihan älytön, mikä siinä syntyy. Että tota, se, se voisin kuvitella, tai sanotaan ainakin näin, että mut katos melkein täysin poliittinen uuvuksine uuvu uuvu uuvuksineisuus, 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 mitä vähemmän mä olin tekemisessä ä, twitter politiikkaskenen kanssa. Että sillä oli äärimmäisen suora yhteys pahoinvointiin. <tuh> <tulla> äh, että se oli vaan mielenkiintoista huomata siis. Ja en ole, en ole palaamassa takaisin missään määrin. Tai kyllä mä aina välillä, mä, mä ottanut semmoisen tietyn etäisyyden siitä mutta mut se oli tosi suora yhteys. Vaikka siellä oli ihan, siellä oli ihan ihmisiä ja muuta tällaista, mutta tota, se toimintakulttuuri on vaan ihan hirveätä itsellä. Johtoi tietenkin siitä, että mä oon valko ihan siis heteromies, mutta tota, ei, ei kiinnosta olla semmoisessa yhteydessä mitenkään tekemisissä. Eikä tarvikkaa siis. Mulla on omat kaverit. Että, <laughs> mulla on omat muut nettiyhteydet, missä on ihan kiva olla. Mutta mut, mut jotenkin vaan toivois, että siis semmonen kyttäyskulttuuri ja muu voisi kadota just sen takia, koska se huuvuttaa ihan vitusti ihmisiä. Ja kun siellä on niin paljon semmoista suorittamista, jota on siis kyllä niin kuin yleisestikin ottaen, siis totta kai muuallakin, niin kuin työpaikoilla, järjestöissä, yhdistyksissä, puolueissa. Siellä on siis totta kai semmosia, että semmoista kulttuuria, että nyt, nyt suoritetaan ihan vitusti. Ja myös siellä aktivistityypeissä, siellä kaduillakin, niin sielläkin on semmoista suorittamispainetta hirveän paljon, mitä myös rakennetaan siellä. Tota, mm. Vähän suorittamispainetta, kiitos ja vähemmän yksilöllisyyttä. vähän, on tosi individualistinen siis sillä, että mitä mä teen asioita. Et mähän en, en ole missään aktivistiryhmässä, että mä oon irtaantunut täysin, ja se tosiaan riippuu ryhmistä, mutta sitä valitettavasti siis on myös joissakin aktivistiryhmissä, niin tota, mä teen täysin yksilöllistä sisältöä, ja mä esimerkiksi saatan nostaa jotain tiettyjä kolumneja tai muita ihan vaan sen takia, kun mun mielestä niistä on hauska puhua. Mä en ollenkaan pohdi, että onko tämä hyvä asia nostaa jotain kolumnia esille, Onko se poliittisesti järkevää? Mä sanon, että tämä on hauskaa mulle. Tätä on käsitellä ja tätä hauskaa käsitellä. Et mulla on äärimmäisen individualistinen tapa, mitä mä lähestyn mun sisällön tuotantoa. Tai en tiedä, onko se äärimmäisen. Voisi olla asteita enemmän päin tietyllä tavalla mutta tota, näin, me mä Ja se on multa tietoinen väärä moraalinen päätös, että mä toimin tietoisesti väärin sen suhteen, koska mä oon huono ihminen. Mutta tota, näin. Jatketaan eteenpäin. Yksilöllistyminen, kapitalismin logiikka, globalisaatio ja digitalisaatio ovat luoneet terapeuttisen hyvinvointiteollisuuden. Yes, good Se lupaa hiljentää sielumme ulvovat näärät. Yritämme kehittää itseämme terapioilla, ravintolisilla, personal trainereilla, mindfulnessilla ja älysormuksilla. Media, somegurut ja tietokirjailijat antavat meille meidän joka jokapäiväisen ohjeemme. Kuinka syön oikein, kuinka uskon oikein, olenko aina punnertanut väärin? Sielumme ja ruumiimme kehittämistä on tullut uusi pyhä, kun ne eivät enää innosta. Pukujama kutsuu tätä kaikkia yhteiskunnan terapeuttiseksi käänteeksi. Yksilön oman potentiaalin täydellistämisestä on tullut hänen elämänsä päämäärä ja samalla myös yhteiskunnan tehtäväksi on tullut tukea sitä täysimääräisesti. Esimerkiksi suojella ihmisiä heitä loukkaavilta ajatuksilta. Mä itse tiedä, että tämä Siivonen itsekin tämän mainitsin, että mihinkään tämä tarkemmin viittaa. Niin kuin siis just silleen, että mindfulness ja muuta, että sulkee sen pois. Kun mietit, viittaako tämä myös mahdollisesti siihen, että että tota, sosiaalisessa mediassa pyritään suorattamaan niin sanotusti loukkaavaa sisältöä hyvin monin erilaisen keinoin. En ole varma. Voi, olettaisin ainakin, että todennäköisemmin viittaa siihen, että just niin kaikilla mindfulnessilla ja muulla on sieltä että ulkomailla on ihan hirveä kaikkea, mutta keskity vaan sun hengitykseen, relaa hei. Koska tavoitteemme ja olemisemme on niin erilaista, yhteiskunta ei voi koskaan onnistua tässä täysin. Siinä on ikuinen ristiriita ja sehän näkyy Twitterissä. Sen paremmin Fukuyama kuin Siivonenkaan eivät väitä, että vallan tai tunnustuksen uusiaan vaatimuksissa olisi mitään väärää, vaikka jokainen toimija voi lyödä vaatimuksissaan ylikin. Ja voivathan molemmat olla paljolti väärässä. Itse uskon sekä Fukuyaman moniin selityksiin, että samaan aikaan siihen, että kaikki aikojen ajat ovat olleet minäkeskeisiä. Ja on totta, että on myös taloudellisia tosiasioita, kuten saamelaisten maanomistusoikeuksia tai naisvaltaisten alojen palkkoja. Kyse on lopulta vain yrityksestä ymmärtää ja selittää. Fukujama kirjoittaa siinä mielessä antiteesia tutkimalleen polarisaatiolle, että hän ei syytä ketään eikä väitä toisten olevan enemmän oikeassa kuin toisten. Samaan aikaan Siivonen näkee minäkolikon kolmannella puolen yksilöllisen wellness jossa syytämme itseämme yhteiskunnallisista epäkohdista silloinkin, kun ei pitäisi. Itse olisin Fukujamaa kärjekkäämpi, vaatisin, että meitä kokonaiskuvaa ymmärtäviä keski miehiä arvostetaan, enemmän tai muuten mm, ryhdymme lakkoon. Yrittäkääpä selvitä päivä ilman meitä. jos mä mietin, että tota, mä en itse löytänyt tässä kirjoituksessa mitään hirveän kauhean, kauheata, johtuen siitä, että mä oon valko ihan heteromies, siis heteromies, niin, mutta tota, mä huomaan kyllä tällaisia kohtia, jotka on muotoiltu kömpelösti ja niissä ei ole hirveätä määrää disclaimereita. Että ainakin mä oon itse huomannut sen, että jos mä sanon jotain, niin tota, jonka mä ite tajun kesken lauseen, että se voidaan tulkita tietyllä tavalla, niin viisi disclaimer-lausetta heti sen perään, että ei sit tarkoita sitä, että mä oon jotain X-vähemmistöä vastaan, tai tämä ei tarkoita sitä, että mä en koe mitenkään X-vähemmistön asioita tärkeänä, tämä ei tarkoita, koska tämä, millä mä viittaan tämän lauseella, on siihen, että, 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 että niin mä yritän nostaa tätä asiaa huomioon, että tämä on se huono aspekti siinä, että bla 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 bla. bla. Uh, Mutta toki siis voi kritisoida niinku niitä kohtia. Voi nostaa esille, koska kyllähän siis täällä on niinku tulkintana, niin tässä on semmoista samanlaista vibaa kuin uh, vähän se, että tota, taas kun uusia sukupuolia tietyllä tavalla, viitaten siis tähän, tota, tähän kommenttiin tämä voisi tulkita, tai niinku tulkita sillä, tai tämä on niinku vaan lähelle semmoista vibaa, mutta ei tämä sama asia. Se olisi monta skaalaa pahempi todeta, että taas kun keksitään uusia sukupuolia, se olisi hyvin paljon enemmän reaktionäärisempää tota, meininkiä kuin mitä tämä on. Mutta tämä tarkoitan sillä, että, että, joku, joka lukee tekstiä, joka on tottunut siihen, että on pitää miettiä huonoin mahdollinen tulkinta, ja jos se on huono mahdollinen tulkinta, niin se pitää silloin paikkaansa. Et, tota, sen takia, miksi mä, tämä oli mulle linkattu Discordiin, mutta miksi mä myös luin, oli siis se, että tässä oli jonkun jonkunnäköistä pientä kohua tästä kolumnista vaihteeksi, niin Mua kiinnosti, että mikä tässä on mahdollisesti niin hirveätä tietyllä tavalla. Toki myös se, että Fukuyama mainittiin, oli sillä että no niin, jes, mitähän Fukuyamasta sanotaan. <coughs> äh, tässä Asian pihviä oli hirveän paljon enemmän yhteiskunnan, yhteiskuntien yksilöllistymiskehitys ja täydellisyyden tavoittelu ja tämän tyyliset asiat ja politiikassa yksilöllisyyden korostuminen. Jos mä en usko, että vasemmistolaiset on kauhean paljon eri mieltä, ainakin luulisin, että vasemmistolaiset yleensä kritisoi politiikan liiallista yksilöllistymistä. En mä tiedä, ehkä mä olen tulkenut vasemmistolaiset väärin. <coughs> että myös kun lukee tekstiä, on hyvä myös tunnistaa, että mikä on se tekstin pääpointti. Koska siis jos sä kirjoitat tekstin, tämä ehkä varmaan avautuu ihmiselle, että jos ne koskaan kirjoittaa twiittejä pidempiä tekstejä elämässään, niin sun on pakko, sä et voi kirjoittaa viittastaa sivua, sun on, jos sä kirjoitat vaikka kolumnin, niin sun on pakko ottaa joku pääpointti sä teet siihen sivupointteja, sä voisit laajentaa niitä ihan helvetisti, mutta kun ne on sivupointteja, että jos sä lainat niitä, niin sitten tekstit tulee ihan sekasotkua. Että sä otat jonkun pääpointin, joka tässä on yksilöllistymiskehitys, ja sitten sä laajennat sitä pääpointtia niillä sivupointeilla, mutta sä et ala hirveän paljon puhua sivupointteja ja sivupointteista. Eli että sä, tee sä teet kokonaista kirjaa, jos kokonaisen kirjan yksilöllistymiskehitystä, niin sä voit tehdä niin. Niin tämä sitten johtaa siihen ongelmiin, että jos joku lukee tämmöistä tekstiä, niin jos se voisi puhua, siis toki voi olla, että rikosiivona Siivona en mä tiedä, mutta <coughs> jos se voisi puhua Riku kanssa, niin kuin, että mitä sä tarkoitit tarkemmin tällä? Niin se voisi olla silleen, että no siis tämä oli vaan semmoinen, mitä mä mietin, että, että, sehän on vähän hassua, kun siis niitä kirjamia on tullut lisää, niin tota, koko ajan koko ajan mä en ole ihan varma, mitä tapahtuu. että luulisi varmaan, että niin jossain vaiheessa he tekis asialle jotain. Ja sitten olla rikulla, niin että siellä laittaa se plussa just sen takia. Ja sitten kun okei. Okay. <coughs> <Et köhö> Tämä on, -tä on semmoinen asia, että aina kun tekee sisältöjä, niin sä et voi laittaa loputonta ja suota niihin sisältöihin, jota mäkään en voi tehdä. Mä voin tehdä pointin, missä mä tiedän, että siinä voi olla kymmenen eri tulkintoa, jotka on negatiivisia, mutta mä voin voi käsitellä joka ikisessä lauseessa niitä, aina niitä tulkintoja mahdollisten maailmojen kautta ikään kuin. Mä teen sitä joskus, mutta se on vaan silloin, että jos mun hälytyskello osaa soida mun päässä sillä, että ai niin, tää voidaan tulkita näin. No, äh, ja sitten mä sanon suoraan jotain. Tietenkin tämä on sillä hyvä, että tämä on striimi kuitenkin sisältöä, että siis ihmiset voi automaattisesti heti kysyä tuolla kommenttikentässä jotain, että mitä se tarkoittaa. jos joku ei muista kysyä ja sitten tämä menee just YouTube-videoon ja sitten siellä on jotain, niin tietenkin sitten se antaa sen mahdollisuuden, että se on taas joku sisältö, että missä, minkä se voi, se voi ottaa sen tekstin ja olla silleen, että Juha sano näin, Ai että, mä tulkitsen, että se tarkoittaa tätä. Vittu, se on hirveä ihminen. <laughs> niin kuin mä oon hirveä ihminen. Mut siis, niin. Keskustelu on päättynyt. <laughs> uh, niin ja toki sitten, mä en tiedä miksi, mutta mulla jotenkin ehkä vedän, tai mulle tulee nyt tässä samaan aikaan mielenkään sitä Veikka Lahtisen kirjoitusta, koska tota, koska yksi yks mikä pointti mulle tulee mieleen on siis se, että jos tota, tapahtuu tämmöinen ilmiö, että et kirjoittaa jonkun teksti, mitä ei tarkoita jollakin tavalla, mutta sitten sitä jaetaan hirveän paljon jossain oikeistoskenessä tai muussa, niin tämä tietenkin on yksi mahdollinen ongelma tai kertoo sen tekstin epäonnistumisesta, mutta ei välttämättä. Koska mä ehkä pitää muistaa, että oikeisto se ei olla välttämättä kauhean vilpittömiä, vaan hyvin vilpillisiä. Et mikä tahansa kritiikki jollakin on feminismistä, niin se otetaan vastaan. Katsotaan, että hei katso, tämä kritisoi feminismiä tai, hyvissä, tai niiden hyvisten puolella siellä, että on siellä varmaan jotain ongelmia. Et esimerkiksi mun mielestä voi pohtia sitä, että olisiko ollut mitään mahdollista kritiikin muotoa, mitä olisi Veikka Lahtinen voinut kirjoittaa Hesariin, mitä ei olisi jollakin tavalla poimittu sillä että et, niin kuin otsikkotasolla tai muulla, ei kuitenkin siellä oikeistossa esimerkiksi. <coughs> mutta se voi myös substanssitasolla tietenkin epäonnistua. Et jos kaikille jää sellainen fiilis, että et, et siinä luodaan sellainen kuva, äh, että se kirjoittaja itse tarkoita sitä, mutta luodaan sellainen kuva hyvin vahvasti, hyvin yksipuolinen kuva, niin se tietenkin on sitten tekstiä epäonnistuminen. Mutta tämä mä tein itse asiassa YouTube-videonkin tästä aiheesta. silloin siis siitä Veikka Lahtisen kirjoituksesta, ties kuinka kauan aikaa sitten. Jos mulla oli fiilis, että ihmistä ei osaa lukea tekstiä. <laughs> ja on tuttu fiilis. <coughs> Et tota, siinä, siinä, se tekstilukemisongelma oli se, että ihmiset luki sen teksti, ne ei ymmärtänyt sitä tekstiä he, niinku henkilökohtainen kokemus esseetyy lisäksi tekstilajiksi vaan ne jotenkin tulkitsi sitä tekstiä niin kuin se olisi ollut joku tietokirja suurin piirtein. vaan aina vähän no Tämän takia esimerkiksi kirjallustieteet on ihan hyvä asia. Se, se opiskellaan tekstianalysointia. En mä, mä sitä osaa aina, tai osaa hirveän hyvin, mutta siis on hyvä aina ymmärtää siis erilaiset tyylit puhua. Ymmärtää, jos joku on humoristinen, eikä niin, niin kuin tämän varmasti ihmiset pystyy lukemaan humoristisella tavalla, eikä mitä äärimmäisen tosikkomaisella tavalla. Jonka takia ne ei varmaan tekisi tulkintaa, että Riku yrittää tässä kappaleessa sanoa, että seksuaali- ja sukupuolivähemmistöillä ei ole väliä tai jotain tällaista. Et, en tiedä.